Yksi. Siinä pakkuvat. On vaikka väikkevinkin loomitappata vähän. Siinä on kiire. Ja kiire kiire. Только подходил, так пожалуйста. Se onkin hiiri. Se on lind. Выйти. Uit. Vuit. Missä sai hyppäitä? Ja. Hyppylitis. Et mä tekee. No, kõik syövät. Ja lisää. Se syö. Mä tean, että se on latea, se on villa. Riitä syö. Что, пойдем? Arve, että se on riittää ja Tiina naputtaa. Reija syö. Entä Reija ja Vilta? Mäkin syötä. Sitä voi õppima. Tai ei tea seda, et on looma ja loom. Ta arvab, et ta peab õppima osavaks ja tugevaks, kes suudab püüda. Aga üks, temal on ka midagi. Jaa, tema on ka midagi. Ei tea mis.